päivä. Mitäs tuli ostettu ensimmäisellä päivällä? Siinä on se Kreatvalle, eli byrokratia. Ja sitten My Little Bow. Eli oliko tämä nyt sitten se 25 ja 9 euroa? Ja, sitten toi oli suihkuralli, 100-tähtinen, aukkipoukki, ei kun onks tää väri, onks tää 200? Oh, 200 tää oli. Aukkipoukki, sitten oli tulivuoristo. Eli siellä nyt sit puuttus. Ei kun odotas nyt, hei. Tää oli 16 euroa ja 9 euroa, 25. Eli 60 satsi on tässä, mutta sit puuttuu toi suojalasi, mut nää on ensimmäisen päivän ostokset. Mä olin tuossa aamulla byrokratias heti ja siellä oli niin pitkä jono, että pandat oli mennyt. Siellä puuttuu todella paljon puuttustuotteita. Vaikka heti aamusta, heti 10 jälkeen mä kävin, niin todella paljon puuttus. Et se voi olla, että joutuu menemään vielä uudestaan tai sit tässä on niinku tämän vuoden pommitteet. No, katsotaan. Katsotaan mihin päin menee, mutta tietysti on hinnakin vähän noussut. Osa tuotteista on poistunut ja näin, mutta katsotaan. No. Tätä ei saa ampua taajamassa. Eli se tarkoittaa, että extra load. Eli se ammutaan sitten taajamassa. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin, niin katsotaan, tuleeks Crazy Clownia tai muita vastaavia tuotteita. Et näihin kuvia. Näin tälle. Joo, siinä on niinku vaimon tuotteet oli noin tuolta toisesta liikkeestä ja nää mun oli tosta byrokratialta. Ei mitään, moro.